Vamos a ver aquí, Pablo. ¿Dónde? ¡Hola, mena! Sacado de mi sol, caí ahora sin ser, mal camino con el suátele. Sensuo es que soy sin... ¡Smo! ¡Y me mudan en Smo! Sen... ¡Laura, Smota! ¡Smo, Smo, Smo, Smo! ¡Salud, más seiva! Sanoit, että mä oon ritari ja se ei vaan sut mun digillä. Noni. Siis mitä? Sano uudestaan. Mä oon ritari ja se ei vaan sut mun digillä. Se ei vaan sut mun digillä. Ja se ei vaan sut sun digillä. Mun digillä. Sun digillä, mitä vittu. Sanoit vittu. Laitas vaan.